Moskovalainen pikkuteatteri toi näyttämölle oikeiden henkilöiden kuvitteellisen oikeudenkäynnin. Näytelmä on sarja monologeja, joissa puolustautuvat ne, jotka olivat tekemisissä selliinsä epäselvissä oloissa vajaat 2 vuotta sitten kuolleen vangin kanssa. Мы специально не меняли фамилии. Это реальные судьи, прокуроры, следователи, врачи. Это реальные люди они. Vanki oli 37-vuotias lakimies Sergei Magnitsky, joka puolusti veropetoksesta syytettyä englantilaisyhtiötä. Magnitsky pidätettiin heti sen jälkeen, kun hän oli väittänyt viranomaisten itsensä varastaneen valtiolta 230 miljoonaa dollaria. Miehen sanottiin kuolleen sydänkohtaukseen ja koko jutun tutkinta lopetettiin. Tapaus Magnitskia on pidetty viime vuosien räikeimpänä esimerkkinä Venäjän poliisilaitoksen mädännäisyydestä. Se on rasittanut myös suurvaltasuhteita. Yhdysvallat pani 10 tapaukseen liittyneitä venäläisvirkamiehiä viisumikieltoon ja Venäjä uhkaa vastatoimilla. Это на самом деле один из самых крупных коррупционных скандалов в нашей стране. Näytelmästä tuli huippusuosittu ja ohjaaja uskoo suosion vaikuttaneen siihen, että jutun tutkinta on nyt alkanut uudelleen. Да, конечно. Конечно, было влияние, потому что это общественное мнение. Об этом спектакле написали все газеты России. Угаров itse uskoo, että siitä тули myös tiennäyttäjä. Jos teatteriyleisö Venäjällä on tähän asti tullut katsomaan loputtomia Tsehov-näytelmiä unohtaakseen todellisuuden edes 2 tunniksi, nouseva dokumenttiteatteri pyrkii päinvastaiseen. У нас позиция другая. Наоборот, 2 часа напомнить, что существует реальная жизнь, сегодняшний день и сегодняшние проблемы. Ja materiaalia riittää. Magnitskin kohtalo ei suinkaan ole Venäjällä ainoa laatuaan. Постепенно в таком вот состоянии ложится, в таком вот согнутом он ложится. Ложится. Значит, в таком состоянии можно говорить о каком-то относительном комфорте, да? Относительном комфорте, потому что он на время, он себя от этой боли, ну, как бы, чуть-чуть от нее отходит. Но состояние развивается.